ollaan. Pikkuponit näin leikkiä lyö. Temppua monta, uskomatonta. Nyt lapset kiltit nähdessä. Hymyä huulen, lennetään tuuleen. Pikkuponien maa. Hymyä huulen, lennetään tuuleen. Pikkuponien maa. Tää on pikkuponien. Älä viitsillä tylsää! Kukaan ei ennen ollut täällä! Löydämme takulla jotakin kavalan jännää! Kuten tuo! Siinä lukee, pysykää poissa! No, ei se voi tarkoittaa meitä paratiisi, minne se mahtaa johtaa? Odottakaa, entä jos tuon oven takana on jotain vaarallista? Älä tee pohjan tähti mitään uhkarohkeaa! Hyvä on, hyvä on! Paus! Nyt painetaan sisään siitä! Voi mitä? Pohjan tähti, ole kiltti, tämä voi olla kultainen ovi! Niin! Kauan sitten eräs hirvittävä olento kautta aikojen hallitsi ponimaata. Niinpä noita loi kultaisen oven. Portin legendojen maahan salaperäiseen kaukaiseen valtakuntaan. Tuo hirvittävä olento työnnettiin tuon oven läpi legendojen maahan. Ja niin kauan kuin kukaan ei kulje ovesta legendojen maahan, olento pysyy siellä. Siispä hillitse uteliaisuutesi pohjan tähti ja pysy kaukana tuosta ovesta. Jos suotte anteeksi, olen saanut tarpeekseni tutkimisesta tämän päivän osalta. Kylläpä se oli typerä tarina. Luulen, että hän yksinkertaisin keksi sen. Pohjan tähti. Miten noin ihanan oven takana voisi olla mitään vaarallista? Paratiisi ei kieltynyt avaamasta ovea. Hän kiesi vain kulkevasta ovesta. Pohjan tähti, älä! Oi, miten pelottavaa! Todin, mikä pettymys! Oi! Seis ja antautukaa! Oi! Paikoillenne! Mitäs poneja nämä oikein ovat? Niin, ja kuka on isäntänne? Onko teillä yhtään rahaa? Meillä ei ole isäntä eikä rahaa. Ei rahaa! Sallikaa minun esittäytyä. Olen Hood, Robin Hood, ja nämä ovat iloiset mieheni. Eloisat miehet! Minä olen Jalo, ja hän on pohjan tähti. Tervetuloa Ponimaahan! Ponimaahan? Hienoa! Ehkä loma täällä tekee iloisista miehistäni entistäkin iloisempia. Tulkaahan kaikki katsomaan! Onhan kaunista. Teitä on aika paljon. Te ette kaikki ollenkaan iloisia miehiä. Ei. Me olemme legendoja ja satuja. Tässä on punhakkaaja härkänsä kanssa. Ja Aladdinen lampuineen. Ja Scheherazade. Ja tuolla on Herkules. Aha, se tulee. Se tulee peräämme. Sulkekaa se! Äkkiä! Pankaa ovi kiinni! Mitä nyt oikein on tekeillä? Ei. Se on ihan liian kamalaa. Se paratiisi mainitsema olento. Voisivatko he pelätä sitä niin kovasti, että he kaikki olisivat pakotetut tulemaan Ponimaahan? Kaiketi! Meidän taitaa olla parasta kertoa muille! Paratiisikulta, niin ihana kukkakimppu. Haluaisin antaa sen rakastetulleni, mutta missä hän viipyy? Tuleeko hän koskaan elämääni? Voi sykesydän, älä ole
noin masentunut. Unelmiesi rakkaus ilmaantuu vielä. Tuolla jossain hän on. Olen varma siitä. Tuolla jossain on unelmies prinssi. Uljas ritarisi sinua odottaa. Periks älä anna kukkia kanna. Pian Romeosi tänne ratsastaa. Mut koska saapuu hän, kauanko odottaa? Pian se tapahtuu, siis kannattaa odottaa. Elämäsi prinssi, kohta tänne ratsastaa. Komea lumoava prinssi. Koko elämäni ajan. Aa, ei missään erityisesti. Kuka sinä olet? Prinssi rohkea, tietenkin. Ja olen etsinyt sinua koko elämäni. Sinua, armaani. Oletko? Lupaa, että olemme aina yhdessä tästä edes. Rakkaani, sinun ei tarvitse edes pyytää. Rakkaani, miten olenkaan toivonut löytäväni sinunlaisesi, kaunottaren. Mutta entä sykesydän? Ja mennyt. Ajattele vain nykyhetkeä. Meitä yhdessä. Nyt ja aina. Voi rakkaani. Armaani, miten voit vain kulkea ohitseni? Rakkaani, minä rakastan vain sinua. Kultaseni, älä mene. Minulla on kumma tunne tämän suhteen. Tuolla, mitä tykkäänkään siivoamisesta. Entäs te? Kyllä, Herkules, mekin tykätään. Minulla ei olekaan ollut näin hauskaa sen jälkeen, kun siivosin Augustan tallin. Saastaista likaa, saastaista, saastaista. Ihan kuin paju tuulessa. Juuri noin, pikkuseni. Tuolla lailla me tanssimme 7 hunnut tanssia. Vau, on tosi hieno päivä tehdä huviretki. Vai mitä, Nopsa? Ei nuo pilvet huolestuttavat minua, Nappi, koska... alkaa sataa ja silloin minä kastun. Mikä tuo on? Tuolla ampuu se Aladdin heppu kauppasi minulle. Se pitää putsata heti. Hän taisi huijata sinua, Nappi. Lampussa ei ole sydäntä, jotta saisi valoa. Minä olen lampun henki ja minulla on valta suodattele 3 toivomusta. Saisinko ne, olkaa ne ystävälliset? Toivo sinä ensin, Nopsa. Toivon, että vesi olisi täydellistä. Täydellistä? Voisitko vähän täsmentää? Lämpötila? Tuota? 12, 16, 24 astetta. Oh, 20! Entä veden kosteus? Äkkiä nyt. Mikä sen pitäisi olla? 5%? 10? Mutta 30. En ole tullut ajatelleeksi. Minun pitää myös tietää tuulen suunta ja nopeus ja auringon laskun sen hetkinen väri. Kuules nyt, minä toivoin vain täydellistä päivää, mutta vaikeuksia sen toteuttamisessa on. Entäs taivas sitten? Pitääkö sen olla taivaan sininen, satakielen munan sininen, loistavan sininen, mustikan sininen, goboltin sininen? Pohjantähti, toivottavasti olet tyytyväinen avatuasi tuon oven. Kartano on täpö täynnä väkeä, kutsumattomia vieraita. Saisit hävetä. Älä viitsi, Jalo. Ei tämä niin pahaa. Eikö? Entä legenda sitten, jos joku kulkee tuosta ovesta? Kaikki ovat jo tulleet sinne ja me suljimme sen perässämme. Ei siellä mitään olla hirviötä. Hirviötä? Hirviö! Ei syytä huolta.
sitten ovat noin hermostuneita? Prinssi rohkea kultaseni! Valmista tai ei! Rauhallisesti, rauhallisesti nyt vaan. Voi sentään! En ole puoliksikaan niin hyvä kuin sinä, Robin. Pääset kohta jyvälle tästä, pohjan tähti. Katso! Mahdotonta! En ole koskaan ampunut ohi. En koskaan! Kas niin, nyt on puti puhdasta. Siivoan vielä alapuolelta ja... Mitä tapahtui voimilleni? Voi rakkaani! Koko elämäni ajan sydämeni on ikävöinyt sinun laistasi neitosta. Ja sinun... Ja sinun... Ai! Rakkaani, kultaseni, ainokaiseni, oma rakkaani. Oi... Ryppy? Kasvoni, täydelliset kasvoni, pilalla! Sulokkaasti, sujuvasti, pikku salameni! Juoska, pikku salameni, hyrviö! Entä ilmapuntarin paine, entä sitepölylukemat ja... Minä toivon vain täydellistä päivää! Älä masennu, Nopsa! Esitä toinen toivomus! Tällä hetkellä ainoa, mikä voisi piristää minua, on ihana suuri kermajäätelötötterö! Ja minä tarkoitan oikein isoa! Suklaa, mansikka, vanilja, pähkinä! Oi! Tässä sitä taas ollaan! Anteeksi, mutta uskoakseni pystyy selvittämään asioita. Nopsan mielijäätelössä on 200 grammaa sokeria jokaisessa jäätelöpallossa. Joka pallossa on lisäksi ruusaaksi erimakuisia jäätelöitä. Ja päällä pitää olla valtavasti suklaa rouhetta. Saama se pitää! Vau! Wow. Teit sen! Todellakin, juuri sellainen kuin ehdotin. Tietenkin, odotitko jotain muuta? Ahoi! Häivytän se! Mutta sanoit juuri sen olevan täydellinen! Pane se häviämään! Mitä? Mitä tapahtui? Miten panit sen häviämään? En pannutkaan. Tuo jäätelö olisi kestänyt niin kauan, että olisit ehtinyt syödä sen. Jehu! Prinssi rohkea! Rakkaani, minä täällä! Pieni syke sydämesi! Joku, tämä paikka on todella päästetty rappeutumaan. Hirveä! Voi prinssi, seis! Mitä on tapahtunut sanoille? Missä kaikki kuvat ovat? Satukirja on aivan tyhjä. Meiju, oletko siellä? Paratiisi, mitä sinä teet täällä? Halusin kysyä sinulta tapaamistani satuhahmoista, Robin Hoodista, puunhakkaajasta ja Herkulesista. Oletko tavannut heidät? Hehän ovat vain satuhahmoja kirjoissa, mutta kaikki kirjojen sivut ovatkin tyhjiä. No, he kaikki poistuivat tänään legendojen maasta ja tulivat Ponimaahan. Lähdetään paratiisikartanoon. Siellä on tekeillään jotain outoa. Ja täällä. Sinä siis olet Robin Hood, taitava jousiampuja. Mutta olen menettänyt otteen jousen. Ihanko totta? Juuska! Juuska, henkilö edessä! Se tulee! Siis mikä? Hirviö! Minä tulen nappaamaan teidät! Se ei näytä kovin vaaralliselta. Tulkaa! Hei! Epäreilua mennä piiloon! Olemme tuhoon tuomitut. Löysin teidät! Hirviö! Mitä? Seis, tohma hirviö, alas! Oi! Tohma hirviö, olet liian raju! Anteeksi! Tätäkö te pelkäsitte? Missä te olette olleet? En saanut jahdata ketään! Nyt tajuan!
Se ei voi mitään sille, että on hirviö. Kuten prinssi rohkeakaan ei voi mitään sille, että on rohkea, tai puunhakkaaja sille, että haluaa hakata puita. Ymmärrättekö? Teillä kaikilla on eri roolit legendojen maassa, ja hirviön rooli on olla hirviö. En ole ihan varma tuosta. Jihu! Prinssi rohkea! Prinssi! Rakkaani! Luulin, etten enää koskaan näkisi sinua. Valitettavasti et ole ihan niin komea kuin muistin. Se on totta. Ulkonäköni on mennyttä. Enkä minä pysty heiluttamaan kirvestäni pelastaakseni henkeni. Ja minun taitoni ampua juusella on poissa. Ehkä teidän on aika harkita paluuta sinne, mihin te kuulutte. Mutta me haluamme jäädä. En voi sanoa moittivasi meitä. Tämä paikka on yksinkertaisesti hajoamassa. Hajoamassa? Legendojen maa. Autetaan heitä niin paljon kuin pystymme. Oven takainen maa on hajoamassa. Luulen sen johtuvan siitä, että poistuitte sieltä. Lyön vetoa, että jos te kaikki palaatte takaisin tuosta ovesta, kaikki tulee kuntoon. Hyvä on, me menemme takaisin. Mutta emme tuon otuksen kanssa. Hän oikeassa. Hän on oikeassa. Mutta onko hän todella tehnyt teille pahaa? No ei, mutta hän on tehnyt elämästämme kurjan. Teen vain sen, mikä minun on pakko. Minä häviän aina, joten te voitte voittaa. Te olette sankareita ja minä olen aina se paha olento. On hirviöksi syntynyt. Kohtalo pelleili. On mulla hirviö pläsittä käsi ja hirviö karvea ääni. Kun hirviöksi syntyy, mitäs tehdään voi? Vain murista, peristä ja tulta sylkeä, kun hirviö putkin noi. Jonkun pitää peto haastaa, taistella sankarin. Ja näin sinä käy, mä sanon äy ja lähden lipettiin. Oon hirviöksi syntynyt, mutta sydän yhä mulla on. Siis älkää mua siksi syrjikö. Ei syy ole mun, ei syy ole minun, kun hirviöksi synnyin. Siinäs näette. Minun on pakko olla hirviö. Hei, miksi ette ottaisi häntä mukaanne? Ehkä olimme väärässä sinun suhteesi. Ollaan pahoillamme. Tapaatte meidät pikemmin kuin luulettekaan. Olemme aina lähettyvillä. Hei! Kaikki taitaa tulla normaaliksi. Joo, kaikki on taas kohta ihan tylsää. Sinullakin on heitä ikävä, vai? Kyllä. Katsokaa, Bei unohti kirjansa. Ja kuvat ovat taas paikoillaan. Robin Hoodin seikkailut. Ja se on hän. Ja katso, Scheherazaden 1001 yön tarinat. Olipa kerran prinsessa, jonka nimi oli Scheherazade. Robin Hood oli oikeassa. He ovat aina lähellä meitä.